Terve taas kaikki katsojat. Täällä pelataan Clash of Clansia. Tämmönen vain hyökkäysvideo tulee tästä tulemaan. Niin, eli tämmönen taisi vaan näyttää minun se paikka. Nyt vain teen jotkut joukot ja sitten otetaan näitä barbaareja vähän väkeä. Musta barbaari. Neger. Revittyllä kun saada hyötyä. Ei mitään. Sitten niin tulkaa semmoiseen Suomi-pojat 12. Ihan hyvä päivitys tuli. Kasilla Town Hall tuossa. No, ei se siinä. Seuraavassa osassa sitten taidetaan hyökkäillä. Eli se oli siinä. Hei hei.